Katos, Polle. Otetaan täältä vähän leipää. Otetaan. Noin. Hei. Paljon onnea. Jäi hirvipaisti saamatta. Mä oon hankkinut tällaiset onnen okulaarit. Se oli kauhean kalliskin. Kevon Nopsanella yllätti. No sitä tammaa ei kovin moni veikannut voittaja. No kyllä se aurinko paistaa risukasaakin. Siitä sait. Meidän täytyy ruveta käymään täällä useammin. No mun pitää ruveta veikkaamaan sun kanssa kimpassa, jos voitot on tollassa. No paljon sä sitten yleensä oot voittanut? Paketti. Hiivaa. Maltillisesti. Pitkältihän kysymys on tästä atmosfääristä. Kyllä tällainen rahatukko nostaa tunnelman kattoon se. Miten otat sä? Ajattelin vaan, kun olit niin hiljainen. Onneksi olkoon. Kokenut veikkaa, joka ei kovin usein tommosiin potteihin törmää. No Seppo, ei tää nyt oli pelkkää moukan tuuria. Äläkä yhtään yritä väittää mitään muuta. Ota tää. Kas niin. No niin, Seppo. Täällä olisi kahvia. Mitä helkkaria? No moi, mitäs meidän julkis? Usein oli Ullan kanssa sukset ristissä pahastikin. Sinä turpa kiinni nyt! Oli se hyvä, että toit mut tänne, vaikka mä hangoittelinkin vastaan. Hei, otetaan Jäätelö. lähdölle ja maaliin tulolle. Kettua. Persuksiin. Siis Seppo, ajattele. 5 eurolla. 5 tonnia. Paketti. Ja nyt me lyödään rahoiksi. Koska on seuraava lähtö? Saanko huomaa? Muutaman 10 vuoden kokemuksen perusteella voin sanoa, Oli miten oli, mutta ei musta toisten asioita hoitamaan. Se olisikohan sun sittenkin pitänyt jäädä sinne kotiin? Jep. Mä tarkoitin vaan, että ne... Ai minä vai? Voi kadota sieltä lompakosta ihan yhtä nopeasti, kun ne sinne tulikin. No eikö se ole ihan hyvä juttu? Sun kannattaisi nyt vihdoinkin nauttia siitä, kun sun onnes... Ihanaa, että sä tulit. Niinpä. Ties miten huonon kuntoon sä vielä meet, jos Tosiaan nyt on lopulta. menetät tätä. Enpä oo tullut ajatelleeksi. Otetaan sille. Onnelle! Että semmonen koomelu. Toivotaan, että näistä löytyy sopiva. Ehkä se. Naiselle ja tässä sämpylä ja Nopsan, joka ei koskaan tukkaile. Ne kukat ei ole oikeeta, mä löin sinne huoltamon kukkavaasista ja te... Aikamoinen nainen. Te olette aivan Ukko. Ja te olette hieman humalassa. Kuules tyttö. Ei muuta kuin lapsen teko. hetkeäkään pystynyt olemaan ilman teidän kasvojenne kauan. Ai mikä sotku. Tuu nyt keremmälle oven edestä myöhemmin. Jep. Seksi. Terveisiä. Tänne. Elintarvikealalla täytyy pitää huolta hygieniasta. Mä tarkoitan joka sanaa, mitä mä sanon. Toiletissa. Mä uskon sen. Mä menen tekemään sulle jotain syötävää. Teidän aamulla on niin paha kohmelu. Ai joo, sinne joo. Heppa. Ja sä lähdet. Ja meidän Casanova on taas vauhdissa. No mutta aika hölmö juttu muuten laittaa nyt leipää hevosen suuhun, kun yleensä se on meikäläinen, joka laittaa hevosta leivän päällä omaan suuhun.